Rauhan terve teille kaikille. Ollaan tässä rukouksen hengessä ja pyydetään Jumalan siunosta tälle tilaisuudelle. Kiitos Herra, että siunaat tämän tilaisuuden nimessäsi. Ja kiitos, että Pyhä Henki saa vangita meidän ajatukset kuuliaiseksi, Herra. Mitä tähän aamupäivään olet uskonut, Herra. Kiitos tuosta toristuksesta. Tämä oli Jumalan varjelus, Herra, ja varjelit meidänkin Paulan ajamiset tänne, kun tuntuu, että on niin loskana ja liukas tuo tie, ja railoa siellä sun täällä, mutta Herra, täällä ollaan, ja sun varjeluksessa, ja varjelet myöskin kotiin lähtemisen, Herra. Kiitos, Herra, että siunaamaan meitä pyhässä kallissa nimessäsi. Aamen. Ota tuosta vettä vähän tarvitseni jotenkin tuntuu joskus, joskus vaikealta sanoa, että mä oon kovissa taistelussa tekstini kanssa. Tuntuu taas siltä, siltä että jonkinmoisessa Jaakobin painissa ollut tämä tekstini kanssa. Ja sitten on tietysti asioita, mitä omilla silmillä näkee ja ja korvilla kuulee, mutta, mutta siihen sitten vielä pyhä henki tuo jonkun, jonkun semmoisen sanan mulle vielä illalla. Siellä Matteuksen evankeliumin 28. luvussa ja 18, se on niin tämä lähetyskäsky annettu mutta siellä kerrotaan näin, että Jeesus tuli heidän tykönsä ja puhui heille ja sanoi, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsekseni kastamalla heitä isän, pojan ja pyhän hengen nimeen. Opettamalla heitä, pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitään. Ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Mutta tämä ajatus, mikä sitten on tämä tekstin aihe, kun Jeesus sanoi, että minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ja tästä vallan käytöstä ja vallasta mulla on joitakin ajatuksia, kun Jeesus vangittiin ja vietiin kuulusteltavaksi, on muuten hyvä ottaa tällä jo tässä vaiheessa, kun seuraava viikko on pääsiäisviikko. Mutta siellä oli joku, joka myös kertoi, että hänellä on valtaa. Ja siellä Johanneksen 19. 12. luvussa Pilatus sanoi, jakeessa 10 niin Pilatus sanoi hänelle, etkö puhu minulle, etkö tiedä, että minulla on valta sinut päästää ja minulla on valta sinut ristiin naulita. Jeesus vastasi, sinulla ei ole mitään valtaa minuun, ellei sitä olisi annettu sinulle ylhäältä. Sen tähden on se synti suurempi, joka jätti minut sinun käsiisi. Joku muu oli myöskin hallitsija raamatussa ja, ja tulee mieleen heti tämä Neessar. Mä en lähde kyllä sitä tuolta Danielin kirjasta kirjasta niin kuin erikseen hakemaan, mutta mulla on joitakin asioita, ajatuksia kuitenkin tuosta Neessarista. Siellä kerrotaan toisessa luvussa siitä unesta, kun Nebukadnesar näki yöllä unen ja sitten sai Danielta selityksen. Mutta hän ei nöyrtynyt. Jumala odotti 20 vuotta ja puhui sitten Nebukarneessarin tuon tulisen patsin ihmeen kautta. Ja tuosta tulisesta pätsistä on siinä Danielin kolmannessa luvussa. Kerrotaan, että kuinka kolme nuorukaista selvisi vahingoittumatta tulen liekeistä. Ja siinä vieläkään Nebukarneessar ei nöyrtynyt. Jumala odotti jälleen noin 12 vuotta ja varotti häntä unen kautta, jonka Daniel taas selitti hänelle. Neljäs suussa sitten äh, äh, kerrotaan, että oli vuosi unesta ja koska hallitsa vieläkään nöyrtynyt, niin hänestä tuli, äh, äh, tuli mielisairas. Hän sai eläinten ruohoa ja ja sitten vasta ulkona ruohua syödessään katsoi taivaansa ja silloin hänen järkensä palasi. Hän nöyrtyi sanoa, Jumala on valloittanut minut. Jumala tuhosi hänen väärän rauhansa ja nyt hän kiitti Herraa. Nyt hän vasta ymmärsi olevansa mahtavan Babylonian hallitsija Jumalan armosta. Mutta tämä, että Jumala varoitti kolme kertaa ja vasta sitten hänestä tuli se mielisairas, mutta Jumala armahti ja paransi hänet. Aikamme historiassa on näitä hallitsijoita, Mussolini, Hitler, Stalin, Mao Zedong, eivät tunnustaneet Jumalaa eikä hänen valtaansa. Jumala ei siedä ihmisten ylpeyttä, hän ei siedä ihmistä, joka sanoo, minun taloni, minun kotini, minun puutarhani, minun työni, minun puolisoni, minun lapseni. Jumala voi painaa meidät maan tomuun. Jumala ei voi pilkata eikä Jumalan sanalle voi nauraa ilman seuraamuksia. Herra on se, joka antaa meille lahjana kaiken, kaiken talomme ja kotimme ja mitä meillä sitten onkin, puolisot lapset. Puhutaan myöskin, että Jumala on kärsivällinen. Jumala varoitti ihmisiä Noan päivinä, odotti sitten 120 vuotta, että ihmiset katuisivat ja tekisivät parannuksen ja kääntyisivät Jumalan puoleen. Kun ei niin tapahtunut, niin Jumala lähetti sateen, joka hukutti kaikki ihmiset, paitsi Noan ja perheväen, jotka pelastuivat Noan rakentamassa arkissa eläinten kanssa. Tässä oli jotakin sellaista, mitä koen kuitenkin tähän ajan henkeen jollakin tavalla vaikuttavan, että, että, monissa kirkoissa ja seurakunnissa on menty vähän niin kuin rintarottingilla ja ei olla kyselty Jumalan neuvoa ja sitten on sallittu kaikkia hirvityksiä seurakunnassa, seurakunnissa ja kirkoissa ja onhan niitä nähty TV-jumalan palveluksessa, missä missä luterilainen kirk, kirkossa rukoilla Allahia ja sitten, sitten on näitä sateenkaari vihkimisiä ja kaikkea näitä. Me ymmärrämme, ymmärrämme näitä asioita. Mutta tämä, tämä ajatus, en ole niin tiennyt yhtään, mitä täällä seurakunnassa, seurakunnassa on suunnitteilla. Ja se on valtava, Siunattua, että on niin kuin yhdessä mietitään, että kellä on mitäkin ja millä voidaan rakentaa seurakuntaa yhdessä ja millä se on semmoista armoitusta ja mihin voisi käyttää lahjojaan Jumalan valtakunnan hyödyksi. Tämä on jotakin sellaista, ei tätä tapahdu joka seurakunnassa. Saan sanoa ihan, että saatte olla ylpeitä ylpeitä. Ja, ja, ja tarkoitan tuolla ylpeydellä sitä, että se on semmoista puhurasta, Se ei ole semmoista, mikä kilahtaa ja nousee hattua, vaan, vaan on halu kysellä Herraa ja, ja rukoilla Herran ilmestymistä. Mutta se, minkä mä vielä illalla voimakkaasti koin, ja kerroinkin tuossa, kun rukoiltiin tässä tilaisuuden alussa, että Jumalan henki toi mulle vahvasti, älkää nyt louka, loukkaantuko sanan vastuut ketkä ympäri Suome ovat seurakunnissa ja kirkoissa. Mä tiedän, että on niitä, jotka vilpittömästi palvelee Jumalaa ja on, on puhudan Mutta mun henkeeni tuli voimakkaasti eilen sellainen, että pyhähenki on poistunut ja poistumassa kirkoista ja seurakunnista. Ja se on juuri sen tähden, että suvaitaan kaikkia asioita. Se on vähän niin kuin ulos pyhähenkeä pois. Ja Äärettömän tärkeää, että toivotetaan Jumalan henki tervetulleeksi aina seurakuntaa. Ja tämä ajanhenkikin on yllättävän raskas. Ne, jotka sanassa palvelee evankeliumia tuovat esille, niin ne ovat jatkuvan tulituksen alaisena. ja Tuntuu, että on niin kuin taistelut kovia ja, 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 ja niin kuin paljon raskaampaa ja kauhean raskas henki, niin ajanhenkiä. Ja, ja jotenkin olen niin kuin kokenut, en ainoastaan omalla kohdalla, vaan, vaan sitä muutamat tuon oikein esille, että kyllä on jotenkin niin joutunut niin rukouksessa rukoilemaan ja taistelemaan tiensä niin kuin vapaaksi. vapaaksi ja, ja, ja tämän tilaisuuteen nähden niin, niin jotakin sellaista ymmärrän, että koska tämä on nyt sillä lailla julkinen, että tämä tulee nettiin. Niin, niin, se koskee silloin, silloin, monia, monia, jotka sanassa palvelee, niin myöskin niille tuoda sellaista, että älkää pitäkö asioita itsestäänselvyytenä. Mä sanon ihan kokouksen juontajille ja vastuuhenkilöille täällä, kun mä tuun kirkkoon, mä vaan juonnan sen kokouksen ja se menee sillä samalla vanhalla rutiinilla ja ja kyllä se mä jonkun sanan, mä voin puhua se saman puheenkin, minkä mä silloin joskus aikaisemminkin puhun. Ja se on joskus toiminut, ei ole siitä kysymys. Ja kyllä Herra niitä käyttää, mutta nyt mä oon jotenkin vaan aistinut, että vastavoimat on kovemmat. Että nyt tarvitaan sitä rukousta. Ne, jotka sanassa ja palvelevat, niin, niin ihan joka täällä ovat vastuuhenkilöitä, niin ihan seurakunnan jäseniä ja niitä, jotka ovat rukouksen ihmisiä. Jumala armoittanut sen aisti oikein tässä seurakunnassa. Täällä lepää rukouksen henki. Niin rukoilkaa, Rukoilkaa. Kantakaa, kantakaa niin kuin toinen toistinne kuormia. Se on siinä mielessä kuorma, koska sana sanoo, että meillä ei ole sota lihaa ja verta vastaan ja pimeyden henkiolentoa taivaan Ja Herra valmistaa piskuista laumaansa ja se, että me ollaan muurinaukossa. Kysellään Jumalan voimaa, etsitään hänen tahtoa, tullaan neuvotteluun Herran kasvojen eteen. Ja ettei ole tämmöistä väärää vallankäyttöä. Moni käyttää sitä valtaansa väärin, kun, ja sitten moni ottaa niin kun, helposti niin kun semmoista, että kun joku on tietynlainen persona ja tietyllä tavalla pystyy esiintymään ja tuomaan tietyllä tavalla sanaa ja, ja, ja hyvin elehtimään siellä puhuja korokkeella tai lavalla tai näin, mutta jos siinä ei ole pyhähenki mukana, niin ei sillä tee enää mitään. Herra varustaa seurakuntaa niin, että se tulee täysin riippuvaiseksi Jumalan hengen läsnäolosta. Kaikki muu niin menettää merkityksensä ja, ja, ja niin kuin näin. Ja sitten nähdä niin nuorissa se, että rukoilla, että Herra varustaa nuoria, armoittaa armolahjoilla ja innoit, innoitetaan opetuksessa niin kuin etsimään anoma-armolahjoja. Rukouspalvelussa on joskus törmännyt näihin, näihin kun, että joku tulee ja sanoo, että voiko sä rukoilla, että mä saisin sen ja sen armolaajan. sitten vaan tulee vaan semmoinen todettu, että ei ole luettu sanasta. Että anova saa etsivä löytää ja kolkuttavalle avata, että ei ole syntynyt jano etsiä sanan kautta armolahjoja. Mä oon vaan kuullut, että niitä on kiva saada ja näin ja sitten ei ihmetellä, kun mitä ei tapahdu. Mutta sitten kun syntyy Jumalan hengessä semmoinen valtava jano, että anotaan, niin silloin jo Herra antaa niitä. Se on siellä sanassa. Kolkutetaan ja janotaan ja etsitään Jumalan sanan kautta niitä. Ja sitten mikä ihanampaa, ne tulee siihen elämään uskon vaellukseen ja, ja sitten ne palvelee ihmeitä. Merkit seuraa julistettua sanaa, todistetaan Jeesuksesta, kerrotaan hänen valtasuuruudesta, herraudesta ja kun sielu tulee uskoon, niin se on se suurin ilo. Ja sitten mä oon vähän leikkisästi sano, sanonut, että no oheistuotteita ne kun sairaat paranevat ja kuolleet nousevat ylös. Se sielun, sielun pelastuminen on se pääasia. Pääasia. Mutta Herra riisuu myöskin valtaansa sellaisilta ihmisiltä, jotka luulee, että heillä on annettu sitä valtaa. Tämä nyt loukkaa, loukkaa mitä mä sanon, mutta mä aion olla rehellinen Jumalan kasvuen edessä. Piispat voi ajatella, että mulla on annettu niin hyvä titteliä, mulla on annettu niin paljon hyvää valtaa, että mä saan kutsua kirkkoon, ketä mä tykkään. Erusti hän sitten mitä ryhmää tai puoluetta. Ei ole väliä, vaikka olisi uudesti syntymätön, niin minä vaan kaikkea sitä turmelusta, jumalattomuutta ja saastaa tuoda sen tähden, että minulla on annettu tietynlainen titteli ja valta. Mutta sitten kun on ja kuollut ihminen, uudesti syntymätön, voi suru sentää. Siis Jumalan hengen pitää avata meidän ymmärrystä näkemään, että kyllä pyhä henki Lähtee näistä tilanteista pois, jos häntä ei kutsuta tervetulleeksi. Siksi on äärimmäisen tarkkaa niin tässä ajassa, että emme lähde tekemään lihassa mitään sellaista, sellaista, sellaista mikä on niin turmiollista ja mikä vahingoittaa. Me rukoilemme herätystä ja tuntuu vähän oudolta rukoilla herätystä ja sit, sitten kuitenkaan me ei haluta olla neuvottelussa. Mä olen otettu näistä alkusanoista tai mitä täällä suunnitellaan maanantaina. Kerta kaikkiaan. Tämmöisiä seurakuntia. Kuunnelkaa nyt siellä netin ääressä. Tulkaa neuvotteluun. Jutelkaa seurakuntalaisten kanssa, mitä armoituksia Jumala on siunannut, antanut ja, ja, ja millä lahjoilla voidaan palvella ja rakentua yhteisestä uskosta. Eikä leikitä niin kuin pilatus, että mulla on annettu valtaa ja mä voin käyttää sitä valtaa. Jeesuskin sanoi pilatuksesta, että ei, jos ei sitä olta sulle annettu, niin sulla ei sitä valtaa olisi. Se on isän kädessä. Mutta moni ajattelee, että mulla on annettu asema. Se voi langeta jopa seurakunnassa vastuuntekijä siihen, että mulla on tietynlainen manraatti. Ja, ja, mutta tiety, tietystä asioista tunnetaan ja tietystä asioista huomioidaan ja mua taputellaan tämän tästä menneen tullen olkapäähän ja sanotaan, vai, voi voiko sä oot hieno ja kiva. Sitten kuulutaan erilaisiin kerhoihin, käydään sählyä pelaamassa ja kiekkoja katselemassa ja huutamassa siellä enempi kuin Jumalan kunniaksi. On niin tämmöisiä, että tietyt pääsee tiettyihin piiriin ja tietyt mandaatit ja tällä, Tällä, mutta sitten, sitten huomioidaan tai jätetään huomioimatta se heikko. heikko ja Tai kuitenkin Jumala käyttää. Ja, ja sillä voisi olla tiedon sanoja, viisauden sanoja ja neuvon sanoja, että miten toimitaan. Mutta tämä asenne, että, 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 että seurakunta yhteisestä niin kuin palikoista alkaa rakentaa. Ja tämä, tämä asenne pitää olla siis jokaisessa seurakunnassa etsiä, kysellä Jumalan tahtoa, kysellä Herran voimaa, niin kuin mä jo, jo, muistaakseni täällä, täällä toin sitä, että kysykää alati minun voimaani, sanoo Herra. Ja sitä, sitä on kyselty. Pieni piskuinen lauma tämä seurakunta, mistä se saatte olla Kristuksessa Jeesuksessa ylpeitä. Tämä kantaa herelmää ja te tulette näkemään tulosta. Se on ihan itsestään, itsestään tai en mä sano itsestään selvyys, se on vähän väärä sanonta, mutta, mutta, sillä lailla selvyys, että kun määrätietoisesti pyritään etsimään Jumalan tahtoa ja kyselemään Jumalan neuvoa, niin aivan varmasti näkyy tulosta. Näin me uskomme ja uskon, että tämä seurakunta uskoo, että Herra, Herra tulee ilmestymään. Ja tämä, tässä mihin aikaan me ollaan siirtymässä, siirtymässä niin tähän väärään valtaan ja tämmöistä, niin kuin me ollaan jo näkemässä, näkemässä niin Herra on puhunut, puhunut, vaikka nyt ollaan voiton puolella tässä sanan vapaudessa ja uskon julistamisessa, niin kuin ollaan nähty ihan julkisessa mediassa tätä Räsäsen oikeudenkäyntiä, niin ollaan kuitenkin tulossa sellaisen aikaan, että milloin uskovien vainot, vainot tulee ja, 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 ja tota sananvapautta tullaan kaventamaan. Tulee yö, jolloin kukaan ei voi työtä tehdä. Mutta nyt meillä on ovi avautunut. Nyt me saamme julistaa evankeliumia. Ja Herra on luvannut herätyksen. Ja mä näen sen herätyksen, niin kuin on usein tuonut, että se herätys lähtee täältä. Se lähtee täältä sun sisimmästä, sisimmästä kirkosta. Se on se suuri kirkko, mitä hiljaa Aaltonen profetoi, että herätys lähtee suuresta kirkosta. Se lähtee täältä, täältä ja siellä tapahtuu se uudistuminen, puhdistuminen ja parannuksen tekoja. Annetaan lupa pyhälle hengelle. se on ollut sellainen asia, asia mulla sanotaan viime vuosina, kun mä oon sanassa palvellut, niin kun mä rukoilen, niin mä oon sanonut, pyhä henki, mä annan sulle luvan. Minä annan sun luva olla mun suuni tulkkina. Tuossa hyvä, kun veli tuli siunaamaan viemään tuohon penkkiin ja sanoi, että Herra on heikko, se väkevä. Mun täytyy sanoa, kyllä äärimmäistä heikkoutta on tuntenut on semmoista fyysistä kipua käynyt läpi ja sitten kun mulla on ollut vähän sitä keuhkoissa semmoista pientä kiusaa, sitä on ollut monta vuotta jo, ettei ei se ole mikään uusi juttu. juttu. Ja sitten, sitten kuitenkin, kuitenkin sitten vähän niin kuin sydän tossa syrjällä ollut ja rukoilu, että pyhähenki saisit niin kokonaisvaltaisesti nyt totta, että mulla ei ole voimaa, mulla ei ole fyysistä voimaa, eikä mun henkeni jaksaa ja, ja kaikkea, kaikkea sellaista. Ja sitten että kuitenkin hengessä koen, että Herra nostaa nyt miehiä ja naisia. Herra totisesti nostaa. On niitä vahvoja juureskantoja, jotka on sairastunut vakavasti, jotka Jumala on kutsunut kutsunut pois tästä ajasta, jotka sanassa ovat palvelleet. Ja tulee paljon kysymyksiä, että mitä sä herra teet täällä, tällä meidän keskellämme, kun sallit, sallit, joitakin asioita. Lassi Erpion poislähtö oli jotakin sellaista, että mun henkeeni oikein riipas. Ja, tuli sellainen ajatus, että herra, näinkö sä otat näitä tämmöisiä terveitä sanassa palvelevia opettajia poies sitten muitakin usko uskovia, joilla on ollut profetaalista armoitusta ja sitten mitä Herra on käyttänyt ja valtuuttanut ja tullut vähän semmoinen, että Herra, mitä sä haluat puhua tälle kansalle? Mikä on niin sinun tahtosi tähän kansaan ääreen ja sisimpään? Mä olen saanut Herralta sen sanan, että hän lähettää vielä palvelijoita ja profettoja tähän maahan. Hän puhuu vielä seurakunnalle ja hän herättelee seurakuntaa. Herra auttaa, auttaa meitä ja, ja vahvistaa meitä. Psalmi 69 on jotain sellaista, mitä Mulle annettiin myöskin, koska hyvin kyselevällä mielellä ja psalmit ovat rukousta. Kun te luette psalmeja, vaikka psalmeja ääneen, niin, niin te rukoilette rukoukse, ruko, rukoilen näitä. Mä uskon, että moni kokee nämä rukouksena. Mutta tämä otsikko on kärsivän vanhuskaan rukous. Ja jos yksi jäsen kärsii, niin kaikki jäsen kärsii. Se on vaan näin. Pelasta minut Jumala, sillä vedet käyvät minun sieluuni asti. Minä olen vajonnut syvään pohjattomaan liejuun. Olen joutunut vetten syvyyksiin ja virta tulvii minun ylitseni. Minä olen väsynyt huutamisesta. Minun kurkkuni kuivettuu. Minun silmäni ovat rauenneet, odottaessani Jumalani Enemmän kuin hiuksia päässäni on niitä, jotka minua syyttömästi vihaavat. Paljon on niitä, jotka tahtovat tuhota minut, jotka syyttä ovat vihollisiani. Minä en ole ryöstänyt, se täytyy minun maksaa. Jumala, sinä tunnet minun hulluuteni, eivätkä minun vikani ole sinulla salassa. Älä anna minussa häpeään joutua niiden, jotka odottavat sinua, herra, herra, sepaut. Älä salli minussa pettyä niiden, jotka etsivät sinua, Israelin Jumala, sillä sinun tähtesi minä kärsin herjausta pilkkaa. Pilkka peittää minun kasvoni. Veljilleni minä olen kuin tullut vieraaksi, olen tullut oudoksi äitini lapsille, sillä kiivaus sinun huoneesi puolesta on minut kuluttanut ja niiden herjaukset, jotka sinun herjäävät, ovat sattuneet minuun. Jotenkin mä uskon, että tämän päivän seurakunta pystyy samaistumaan, samaistumaan siihen, kun tuossa alussa toiti, että ei saada mukautua tämän maailman ajan hengen mukaan, ja mennä niihin. Ja sitten tämä kiivaus sinun huoneesi puolesta on minun kuluttanut niiden herjaukset, jotka sinua herjaavat, ovat sattuneet minuun. Se on sitä, että uskovaiset ovat suvaitsemattomia ei ne niin ymmärrä, että aika on muuttunut ja eletään tätä vuosituhatta, ei enää eletä missään vanhoissa ja ei, ei tuo, tuo, on niin vanhanaikaista kaikkia ja, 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 nimenomaan sinne kirkkoihin voidaan tuoda ihan mitä vaan, mutta, mutta sitten kuitenkin, kuitenkin meidän henkeemme tulee tämä kiivaus. Me ei niin kuin hyväksytä mitään, mitään, mitään tällaista ja, ja me, me ollaan myöskin pilkkana tälle maailmalle. Maailma pilkkaa, pilkkaa Jumalan omia, ja kun ei lähde lainkaan tämmöiselle. Et, et, yksi on, että miksi ette niin kuin lähde mukaan, mukaan niin kuin kaikkea siihen, mitä, mitä me ette, ette, ette rakastakaan. Ja sitten hyvin nostettiin esille tämä, että Tämä, että niin kuin me tiedämme, että Jumala rakastaa syntisiä ihmistä, mutta hän vihaa syntiä. Ja kyse ei ole yhdestä synnistä, vaan, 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 vaan kaikkia syntiä. Mikä erottaa meidät Jumalasta on syntiä. syntiä eikä joku tietty synti, syntiä, vaan kaikki mikä erottaa Jumalasta. Ja, ja, ja pimeydellä ja valkeudella ei ole mitään tekemistä toinen toistensa kanssa sen tähden uudesti syntynyt ei voi lähteä, lähteä tällaiseen mukaan eikä mukautua, mukautua, näihin. Ja siksi jotenkin on tullut se piskuinen lauma hyvin semmoisiksi rakkaaksi. Me ollaan piskuinen lauma, lauma ja sitten Herra, kun hän tulee puhdistamaan, puhdistamaan niin käy sillä, että kirkkoja alkaa tyhjentymään. Niin kuin tuossa alussa totesi, että kun pyhähenki poistuu paikaltani, eivät ihmiset halua mennä kuolleisiin paikkoihin. Ne tulee sinne, missä tuli palaa, ne tulee sinne, missä on elämää, ne tulee sinne, missä Herraa rukoillaan, sinne, missä pyhähenki oikein on saanut niin sytyttää. Tämä saa olla semmoinen sytyttävä seurakunta oikein, että pitkienkin matkojen päästä tullaan, kun tiedetään, että rukouksen henki on seurakunnan yllä ja täällä etsitään elävää Jumalaa ja, ja, ja annetaan mahdollisuuksia, niin kuin tuossa on, että kellan eri ideoita ja asioita, niin ottakaa ihan tosissanne ja tulkaa, tulkaa niiden ideoiden, niiden lahjojen ja niiden, mitä on teille uskottu ja annettu, niin tuokaa niitä. Ja ihan varmaan vanhemmisto, tiedän, että ne on sen verran raamattua tutkinut, tutkinut ja kehoittaa, kehoittaa jokaista, jokaista käyttämään leiviskänsä hyvin, hyvin että ei, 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 piiloteta sitä. Rohkaistaa toinen toisi niin käyttämään armolahjoja ja sitten sana kehottaa myöskin, että että koetellaan, koetellaan ja seurakunnassa on hyvä harjoitella. Ei se sitä katso, jos joku asia menee pieleen, niin se heti torjutaan ja sanotaan, että no ei tuossa mitään, ei, ei vaan se on sitä harjoittelua myöskin armolahjojen kanssa, että, että profetoimista älkää halveksiko, että se on vajavaista. Siellä on myöskin se, että, mutta, mutta myöskin uskaltautua, niin kuin, ja sitten se kielillä puhuminen on myöskin semmoinen, tärkeää, että puhua paljon kielillä ja rukoilla kielten selittämisen armolahjaa ja näin, että kuitenkin, eli, eli seurakunta vahvistuu profetian hengestä ja, ja, näistä armolahjoista myöskin, että nämä on, nämä on tärkeitä, tärkeitä. Silloin pysytään terveenä raittiina ja, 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 kyllä pyhähenki opettaa. Kyllä niitä matkavarrella kaiken näköisiä asioita varmaan jokaiselle tullut ja Vähän semmoista kompastumista ja ei ole ihan nappiikaan mennyt, mutta sitten, sitten on kuitenkin sana sanoa, että aistit harjaantuvat. Ne harjaantuvat ajan myötä ja, ja sitten kuitenkin, että... Mutta sitten, sitten täytyy, täytyy kuitenkin erottaa se järjen ääni ja hengen ääni toisistaan. Toisistaan. Siellä on kuitenkin tämä, että aikaa, mihin me olemme siirtymässä, niin siellä Luukkaan evankeliumin 6 luvussa. Ja 22. Autuaita olette te, kun ihmiset vihaavat teitä, erottavat teidät yhteydestään ja herjaavat teitä ja pyyhkivät pois teidän nimenne ikään kuin jonkun pahan ihmisen pojan tähden. Iloitkaa sinä päivänä, riemuun ratketkaa, sillä katso teidän palkkanne on suuri taivaassa, sillä näin tekivät heidän isänsä profetoille. Raamattu puhuu, että tulee pilkkaajia ja erottavat teitä keskuudesta ja vihaavat teitä. Ja sitten Raamattu sanoo, että kaikki, jotka tahtoo elää jumalallisesti Kristuksessa Jeesuksessa, niin ne joutuvat vainottaviksi. Toinen Timoteus 3.12. Nämä ovat niin kuin Jumalan sanan totuuksia. Uskotteko siihen alkusanaan, minkä tässä toin? Muistuttaa vielä, kirjoitettu on, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä, se on Jeesuksen sana. Ja Herra tuo voimansa, voitelunsa, ja te tulette aistimaan, kuinka Jumalan henki alkaa vaikuttaa. Parantavalla tavalla. Nytkin mulle näytetään, että ihan fyysisiä sairauksia lähtee tässä salissa tänä aamuna. Hallelujaa! Pyhähenki kirkastaa Jeesusta Kristusta. Tulette kokemaan jotakin sellaista uutta. Uutta, uutta nimittäin teitä viedään voiman alle ja te tulette tuntemaan Jumalan voiman läsnäoloa. Tulette tuntemaan Herran pyhyyttä, hänen valta ja Jumalan kirkkautta ja saatte maistaa tulevan ajan voimia. Te saatte nousta hengessä, teidät puetaan hengessä. Te saatte nousta ahtaalta avaralle. Hallelujaa, hallelujaa. Näytet Tämän seurakunnan heikkous, tällä on ollut heikkouksia tällä seurakunnilla ja ollut pahoja haavaumia. Mutta te olette kääntyneet elävän Jumalan puoleen ja rukoileet sydämestänne Herran ilmestymistä. Herra on kuullut ja hän ilmestyy ja alkaa tapahtua asioita. Te olette kuin unta näkeväiset. Te ette osaa kuvitellakaan, mitä Herra tulee täällä tekemään ja vaikuttamaan. Hallelujaa. Kiitos Jeesus. Hallelujaa. Kiitos Herra, että sinä voitelet, Herra, kaikki vastuunhenkilöt täällä. Herra valmistaa tulevaa aikaa varten. Ja mä näen, että se aika on jo nyt. Tietysti me odotamme, että paljon asioita tapahtuu, mutta Herra. Niin kuin ennalleen rakentaa seurakuntaa ja puettaa niin kuin apostolisen voimaan, ihmeisiä merkkeihin. Vaikeita aikoja tulee, vainoja tulee. Ei tulla säästymään, säästymään niiltä, mutta ne jotka odottavat Herraa, he saavat uuden voiman ja Herra varustaa tuo rukouksen henki. Se on ihmeellinen tuo rukouksen henki, tuo Jumalan henki. Se on laskettu, mulla näytetään näyssä, että se on laskettu tämän seurakunnan ylle. Herra tulee lisäämään profetaalista voittelua. Täällä on joitakin, joita on armoitettu profetaalisella, profetaalisella armoituksella, mutta tulee noita näkyprofetioita seurakunnan ylle ja Herra neuvoo teitä ihan pieni, pienissäkin asioissa, missä kun te kysytte neuvoa Jumalalta, niin, niin ihan pienimmässäkin asioissa, asioissa Herra tulee neuvomaan teitä. Myöskin tämän kunnan tai kaupungin päätteen kohdalla herra kääntää kuin vesi jotakin tulee tulee niin kuin tapahtumaan uutta uutta en tiedä mitään mutta mutta voi vaan näyttää että rukous on kuitenkin se ase se on se täsmä ase ja te rukoilette kaupungin puolesta ja herra tulee ilmestymään ihmeellisellä tavalla älkää luovuttako älkää luovuttako älkää antako periksi herra varustaa Halleluja. Halleluja, oi Suomi. Varustaudut tulevaan. Minä olen antanut sinulle etsikkoajan. Sinä et ole etsikkoajasta ottanut vaarin. Siksi minä sallin vielä tälle maalle apades sandikapore sandikapore että minä tulen ravistelemaan sitä, ravistelemaan hereille. Minä tulen ravistelemaan myöskin Jumalan lapsia ereille. Apadesendikrapo ja essendikapohdessa On aika herätä unesta, sanoo Herra. On aika herätä unesta. Muuten te ette tule kestämään. Muuten te ette tule selviytymään. Te selviydytte ainoastaan minun avullani ja minun voimallani, sanoo Herra. Tulkaa minun neuvotteluuni herra kutsuu useita seurakuntia uuristukseen ja ihan selkeäseen parannuksen tekoon tulkaa minun neuvotteluuni Kysykää minun voimaani, etsikää minun kasvojani, tehkää minun tahtoni, sanoo Herra. Minä tahdon ilmestyä teille. apades Sendika Poies, Santika Monet seurakunnat, ne, niin ne olisi jääneet talvilomalle tai kesälomalle tai jollekin, jollekin lomalle, niin että Jumalan henki ei ole saanut tehdä työtään. Katsellaan sitä, mitä tässä maailmassa tapahtuu. Huonoja asioita, huonoja uutisia, mutta ei Kristukseen. Käytetään valtaa, mennään olkapäät erellä, kyynärpäät erellä, että näin minä tiedän asiat, näin minä ne mielessäni olen aivoitellut ja minun, minun näkemykseni on aina vaan se oikea. Muut näkemykset romukoppaa, mutta mikä onkaan se, mitä Herra haluaa näyttää. Hällä on suunnitelma. Hänen sanansa on totuus. Ja hänen sanansa myöskin vapauttaa ihmismielipiteistä, ihmissistä niin sanomisista. Auta herra, auta herra. Nämä niin kuin, oltaisi niin kuin viritetty jotakin. Tämä liittyy jollakin tavalla niin tai joku esimerkki. Kuitenkin sellaisia Maa, maa, miinoja, niin kuin oltaisiin joihinkin seurakuntiin viritetty oikein sillä lailla, että kun siihen osuu, niin poksahtaa heti ja mitään ei ole tehtävissä. Ja, ja, ja näin, mutta, mutta, Herra tulee putsaamaan ja puhdistamaan ja, ja tuomaan oman kunniansa seurakunnan keskelle. Hän on seurakunnan pää. Kristus on seurakunnan pää. Ja me muodostamme Kristuksessa Jeesuksessa, me olemme Morsian ja me olemme seurakunnan jäsenet, ja Jumalan henki tulee elvyttämään piskuista laumaa, ja kun te kyselette sitä herätystä, niin se herätys lähtee rukouksen kautta, parannuksen teon kautta. Halleluja, halleluja, ja mun näytetään pieniä tulia, pieniä tulia siellä sun täällä. Halleluja, halleluja, ja Herra sytyttää sitä herätystä, tulee tähän maahan, mutta se ei tule kaikkialle. Se ei tule sillä lailla, kun moni odottaa, ei, vaan se tulee kyynelten kautta. We'll be right <laughs> back. Anna Gigama de Se tulee niin semmoisena synnytystuskana tähän maahan, mutta se tulee varmasti. Siitä on Sare mukana. Jumalan hengen antama Sare mukana. Halleluja, te saatte iloita. Te saatte iloita. Halleluja, halleluja. Herra kutsuu neuvotteluun. Herra kutsuu paimenia neuvotteluun. Ja hän siivoaa kelvottomat paimenet pois. Anni Nichama je hän on pyhä, hän on vanhuskas Jumala. Halleluja, jolle pitää tehdä tiliä. Halleluja, hän on totinen vanhuskas, eikä anna nimeänsä pilkattavan. Myös ne tahot, jotka ovat nostaneet Jumalan pilkan korkealle tähän maahan, Herra tulee puuttumaan. Herra tulee puuttumaan. Heidän valtansa tullaan riisumaan ja heidän nimensä tullaan hävä häväistämään, sanoo Herra. Hän ei salli itsensä pilkattavan, hän on pyhä vanhuskas halleluja, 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 täyttykää minun rakkaudellani. Siinä on se herätyksen salaisuus. Tulkaa minun rakkauteeni. Halleluja. Hän rakasti ensin. Tyhjänä, tyhjät astiat, ne kelpaavat Herralle. Halleluja. Täyttykää minun rakkaudellani. Kyselkää. Tulkaa astioittenne kanssa. Ammentakaa lähteestä. Lähde on avoin. Halleluja. Teille annetaan lyhyt hetki. Käyttäkää se viisaasti. Kiitos Jeesus. Huh. En tiedä, olinko ruumissa vai en sano Mutta koetelkaa kaikki. Vähän, vähän tuntuu ihanalta. Herra hyvyys, kun mä ajattelin, että ei tästä tule mitään tästäkään kokouksesta. Mutta se on armoa kaikki armoa, että on veljesyhteys ja sisaryhteys ja hengessä koetaan sellaista. Mutta jotta mä en pilaa, pila tätä tilaisuutta, niin mä lopettelen tähän, koska koen hengessä, että mulla ei ole enempää sanottavaa. Tekstiä on kyllä vielä tässä, mutta, mutta se mitä mulla annettiin rukoukseni henkeen, niin rukoukseni henki nostatti moni ylös tässä näin, että koen hengessäni, niin että olen sen sanan tuonut, mikä oli tarkoitettu. tarkoitettu. Kiitos teille, että sain tulla ja kiitos, että sain palvella ja ollaan vielä rukouksen hengessä tilaisuudessa. Ja täällä sitten kerrotaan, miten kokous jatkuu tästä eteenpäin. Siunausta.